Hei, tervetuloa. Meillä taisikin olla tapaamisaika varattuna. Tästä ovesta ei moni pääsekään kulkemaan, mutta nyt tämä ovi avautuu. Jos et saa käyttänyt pelatessasi veikkauskortteja ja kävisi niin hyvä tuuri, että suurvoitto osuisi kohdalle, niin silloin ihan ainut paikka, mistä sen voiton voi lunastaa, on Veikkauksen pääkonttori Helsingissä. Ja tarkemmin sanottuna tämä huone, eli tässä se kaikki sitten tapahtuu. Nyt on voitonlunastus hoidettu, on aika keskittyä juhlimiseen. Ja kuten yleensäkin aina kun jotain juhlistetaan, niin silloinhan kilistellään ja niin mekin tehdään täällä Sinisessä aina kahvien alussa. Eli ei muuta kuin onneksi olkoon ja kippis! Saisiko olla kahvia? Voi kiitos, kyllä maistuu. No niin, taidatkin olla sitten ihan tyypillinen suomalainen voittaja, eli kyllä tätä kahvia täällä meillä kuluu ihan kuppikaupalla ja ei mikään ihme, koska nämähän on aika tämmöiset pienet kupit. Nämä on ollut meillä 90-luvulta lähtien voittajakahveilla nämä kupit ja ne on, voi siis sanoa, että ne on todellakin ollut monen miljonäärin huulilla. No miltä nyt tuntuu? Jännittää ja ei tätä kyllä uskottomeeksi. No et oo kyllä yksin, että toi on kyllä ihan täysin tyypillistä voittajille, että aluksi voi vähän jännittää ja olla vähän semmoinen epäuskonen tunnelma, kun toi voitto on tullut. Ja saattaa ehkä vähän pelottaakin, että mitä jos muut ihmiset saa tietää ja miten niiden suhtautuminen sitten muuttuu mahdollisesti. Mutta sitten toisaalta niin moni suomalainenhan on miettinyt jo ihan etukäteen, että mitä he tekisivät, jos se vaikka se lottovoitto osuisi kohdalle, niin nyt sitten on mahdollista toteuttaa ne kaikki unelmat. Ja siinähän onkin sitten jonkin verran sulateltavaa, että monen voittajan vinkki onkin, että maltti on valttia, varsinkin tässä alkuvaiheessa. Kyllä sitä sitten ehtii miettiä ihan rauhassa, mitä siellä voitolla tekee. Olipas meillä herkulliset kahvit, mutta vielä on jäljellä yksi tärkeä ohjelmanumero. Eli meiltä löytyy tämmöinen voittajien ystäväkirja, mihin nyt sitten toivotaan, että voittajana täyttäisit tänne vähän kysymyksiä, vastauksia ja kertoisit, että miltä se voittajan elämä nyt sitten tuntuu. Eli onnekkaiden kynä käteen ja tänne kirjoittelemaan. Meillä alkaa nämä kahvit olla nytten ohitse, mutta me jäädään tänne odottamaan, milloin juuri sinä tulet tänne meidän kanssa kahville. Eli ei muuta kuin paljon onnea peleihin ja toivottavasti nähdään kahvilla.